Hei, olen Mikko Rahtola, töissä Luonnonvarakeskuksessa maatalouden ravinteet hyötykäyttöön kärkihankkeen koordinaattorina ja työhöni kuuluu kiertotalouden ja nimenomaan ravinteiden kierrätyksen edistäminen. Bio- ja kiertotalous on vahvasti laitettu nykyisen hallitusohjelman sisälle ja siitä povataan uutta liiketoimintaa kasvua Suomeen. Suomi on biomassojen maa, meitä löytyy paljon monenlaisia biomassoja ja niissä myöskin ravinteita. Sekä meidän alkutuotannosta että myöskin teollisuudesta. Ravinteita, joita voitaisiin käyttää paljon nykyistä tehokkaammin hyväksi, hyödyntää uudelleen viljelyssä, eli saada ravinteet kiertämään takaisin sinne, mistä ne ovat lähteneetkin. Tämän bio- ja kiertotalouden puitteisiin on varattu erilaisia rahoitusmenetelmiä, joilla sitten pyritään löytämään uudenlaista liiketoimintaa tähän ravinteiden kierrätykseen. Hyvä kysymys tietysti on, että mitä pitäisi tehdä tai miksi ravinteet eivät nyt kierrä sillä lailla niin kuin niiden pitäisi. Monessa tapauksessa ongelma voi olla esimerkiksi ajoitus. Meidän elintarviketeollisuudesta tulee sivuvirtoja pääasiassa syksyisin. Viljelijät tarvitsisivat ravinteita pääasiassa keväisin. Eli siellä tarvitaan tuotekehitystä, jotta saadaan sitten näitä hyviä kaupallisia tuotteita aikaiseksi. Olen Päivi Mäntymäki Etelä-Pohjanmaan ELY-keskuksesta ja vedän ravinteiden kierrätyksen kokeiluohjelmaa. Kyseessä on valtakunnallinen yritysten kehittämiseen suunnattu ohjelma. Ja jotta saadaan ravinteet täysmittaisesti kierrätettyä, niin yritykset tarvitsevat tietysti rahoitusta kehittämistoimenpiteisiin ja tätä rahoitusta on tällä hetkellä hyvin tarjolla. Tähän mennessä hakemuksia, joille rahoitusta on myönnetty, niin niiden kehittämisteemat liittyy pitkälti siihen, että pyritään prosessoimaan sitä biomassaa sillä tavalla, jotta sen raaka-aineen kuiva-ainepitoisuus kasvaisi ja sen tuotteen käsittely olisi helpompaa. Samalla ratkotaan sitten tietysti tämmöisiä logistisia haasteita, eli tuotetta on helpompi kuljettaa ja käsitellä, kun vesimassaa on saatu vähennettyä.